Ville Valtosen haastattelu. Ville Valtonen on suomalainen professori ja HYKSiltä eläköitynyt infektiosairauksien klinikan ylilääkäri. Kerro hieman itsestäsi. Kuka olet? Mitä teet ja miten se liittyy sisäilmaongelmiin? Olen Ville Valtonen, syntynyt 1944, koulutukseltani sisätautien ja infektiosairauksien erikoislääkäri. Olen ollut noin 40 vuotta HYKSin palveluksessa, viimeksi ennen eläkkeelle siirtymistä HYKS-infektiosairauksien klinikan ylilääkäri vuosina 2000-2010. Lisäksi olen vuosikymmeniä pitänyt yksityisvastaanottoa 2018 vuoteen asti. Sekä HYKSin ylilääkärinä että yksityislääkärinä olen tavannut useita tuhansia home-, monikemikaali- ja sähköherkkiä potilaita, ja siinä mielessä minulla on laaja kliininen kokemus näistä potilaista. Miten päädyit työskentelemään nimenomaan sisäilmasta sairastuneiden parissa ja puolustamaan heidän oikeuksiaan? Kertoisitko hieman taustasta? Olen tavannut paljon potilaita jo 1980-luvulta lähtien, jotka eivät sopineet hyvin mihinkään tunnettuun potilasryhmiin. Joillakin potilailla oli poikkeuksellisen paljon erilaisia infektioita, mutta taustalta ei löytynyt mitään tunnettua immuunipuutosta, mutta monilla näistä potilaista oli voimakas altistus kosteusvaurioille joko kotonaan tai töissä. Tämä herätti kiinnostukseni home- ja kosteusvauriosairauteen, mikä tuli lääketieteelliseen kirjallisuuteen uutena entiteettinä etenkin 1990-luvulla. Mitä tiesit kemikaaliyliherkkyydestä ennen sitä? Tiesin monikemikaaliyliherkkyyden yleiset kriteerit ja sen, ettei sitä voitu selittää tavallisilla IgE-tyyppisillä allergisilla mekanismeilla jo kauan, mutta joskus 2000-luvun alkuvuosina havaitsin sen, että homesairaus edelsi monikemikaaliherkkyyttä monissa tapauksissa ja lopuksi näille potilaille, joskin harvoille, tuli sähköherkkyys. Toisin sanoen monet tunnetut ympäristöyliherkkyydet näyttivät assosioituvan toisiinsa, mutta ilmaantumisjärjestys oli yleensä se, että homesairaus tuli ensin, sitten noin puolelle tuli monikemikaaliyliherkkyys muutaman vuoden viiveellä ja noin viidennekselle tuli lopulta sähköherkkyys hyvin harvoin muussa järjestyksessä. Ovatko sisäilmaongelmat aiheuttaneet muitakin sairauksia kuin kemikaaliyliherkkyyttä? Minkälaisia? Ovatko ne tyypillisiä kemikaaliyliherkkien liitännäissairauksia? Sisäilmaongelmat on merkittävä osa niin sanottuja ympäristöyliherkkyyssairauksia, kuten edellä totesin. Monikemikaali- ja sähköherkkyys liittyvät voimakkaasti toisiinsa. On vaikea erottaa tarkasti, mikä oire kuuluu homesairauteen, mikä monikemikaaliyliherkkyyteen ja mikä sähköherkkyyteen. Kaikkiin näihin sairauksiin voi liittyä harvinaisena hyvin monia neurologisia oireita, reumaattisia oireita, keuhko- ja sydänoireita sekä toistuvia erilaisia infektioita. Kerrotko lisää ToxTest-hankkeesta, jossa olet ollut löyhästi mukana? ToxTest-hanke on yksi yritys löytää testi, jolla voidaan erottaa sisäilmaongelmalliset rakennukset terveistä rakennuksista. Minusta tässä on ollut suurin ongelma, että yritetään yhdellä mekanismilla selittää kaikki ympäristöyliherkkyysoireet. Tämä ei voi onnistua, koska monet muutkin mekanismit ovat tärkeitä sisäilmaongelmien aiheuttajana, muun muassa immunologiset mekanismit ja toistuvat infektiot. Olet ollut kauan mukana työelämässä. Miten sisäilma-asiat ja niistä puhuminen on kehittynyt vuosien aikana? Ympäristöyliherkkyyssairaudet ovat tyypillinen sairausryhmä, josta on kiistelty vuosikymmenten ajan, miten ne pitäisi määritellä, diagnosoida ja mitkä oireet kuuluvat näihin sairauksiin. Ongelma on siinä, ettei millekään ympäristöyliherkkyyssairaudelle ole yhtään spesifistä ja herkkää diagnostista testiä, ja voi olla, ettei sellaista pystytä kehittämään edes tulevaisuudessa, koska on todennäköistä, että homesairaudelle ja sähköherkkyydelle voi olla vaikea kehittää sellaista testiä, koska sairaudet ovat usein samaan aikaan samalla potilaalla,
mutta sähköherkälle on tyypillistä kännyköiden ja tietokoneiden aiheuttamat oireet, joiden synnylle kyllä tunnetaan jo elektromagneettisen säteilyn tietyt aallonpituudet. Minusta tällä hetkellä paras tapa diagnosoida home, monikemikaali ja sähköherkkyys on kliininen diagnoosi, minkä julkaisin Frontiers in Immunology-lehdessä elokuussa 2017. Sen heikkous on siinä, että lääkäri joutuu uskomaan potilaan vastauksia, jotka yleensä ovat totuudenmukaisia, mutta Kela ja vakuutusyhtiöt eivät usko, mikä johtaa sitten potilaiden ahdinkoon ja suuttumukseen. Mitä sisäilmaongelmille ja haasteille kuuluu tänä päivänä? Onko asiaan alettu kiinnittää enemmän huomiota viimeisten vuosien aikana? Ja mistä koet sen johtuvan? Sisäilmaongelmat on viime aikoina osattu luokitella ympäristöyliherkkyyssairauksiksi ja monikemikaali- ja sähköherkkyys liittyvät homesairauteen. En kuitenkaan usko, että pystytään ainakaan lähivuosina kehittämään hyviä laboratoriotestejä näihin, mutta ehkä muutaman testin ryppäitä, jotka melko luotettavasti diagnosoivat jonkun tai ehkä joitakin ympäristöyliherkkyyssairauksia. Tärkeitä töitä tulevat olemaan oululaisen työterveyslääkärin Saija Hyvösen väitöskirjan osatyöt, jotka tulevat julkisuuteen ehkä vuoden kuluessa. Ne tulevat osoittamaan, että oirekirjo näissä sairauksissa on hyvin laaja. Olet ollut jonkin verran esillä mediassa liittyen sisäilmasairaisiin ja muun muassa heidän tautiluokitukseensa. Mitä mieltä olet nykyään vakuutusyhtiöiden Kelaan ja työterveyslaitoksen toimintaan koskien homesairausdiagnoosia ja ammattitautiluokituksen piiriin pääsemistä? Onko jokin muuttunut verrattuna työsi alkuaikoihin? Potilasjärjestöjen ja ympäristöyliherkkyyssairauksien tutkimus viime vuosina on saanut sen aikaan, että vakuutusyhtiöt ja Kela ovat alkaneet ottaa vakavasti näitä sairauksia. On perustettu kaikkiin yliopistosairaaloihin poliklinikoita, joissa tutkitaan ympäristöyliherkkiä ja muita tuntemattomasta syystä syntyviä sairauksia, kuten esimerkiksi krooninen väsymysoireyhtymä, mikä sekin näyttää ainakin osaksi liittyvän sisäilmaongelmiin. Ennen kuin home, monikemikaali ja sähköherkkyys pääsevät niiden sairauksien piiriin, jotka hyväksytään Kelan ja vakuutusyhtiöiden toimesta sosiaaliturvaan ja ammattitautikorvauksiin oikeuttaviksi sairauksiksi, menee vielä kuitenkin valitettavasti useita vuosia. Millaisena koet homesairaiden esitaistelijan tittelin? Homesairaiden esitaistelijan rooli on hieman yliampuva titteli. Minun etuni tässä työssä on ollut se, että olen todennäköisesti nähnyt eniten Suomessa näitä ympäristöyliherkkiä potilaita pääosin sen takia, että heillä on ollut paljon infektioita ja sen takia niitä lähetettiin runsaasti tutkimuksiin infektioklinikalle. Minkä näet ratkaisuna tähän sisäilmasairaiden ongelmaan? Onko siihen ratkaisua, mikä voisi tulla oikeasti käytännössä toteutetuksi? Ratkaisu sisäilmasairauksiin tulee aikanaan siitä, että yleisesti hyväksytään se, että nämä potilaat kuuluvat ympäristöyliherkkien potilaiden, kuten home, monikemikaali ja sähköherkät potilaiden joukkoon. Tämän jälkeen on helpompi definioida näiden potilaiden diagnostiset kriteerit, kehittää nippu laboratoriokokeita, jotka melko luotettavasti diagnosoivat nämä potilaat, ja lopulta heidät sitten hyväksytään sosiaalietuuksien ja ammattitautilakien piiriin. Tämä vie kuitenkin aikaa vuosia, mutta sitä kohti mennään voimakkaasti. Sisäilmaongelmaisten potilaiden asema muistuttaa paljon 1970-luvun mahahaavapotilaiden tilannetta. Heitä ei uskottu ja ei osattu hoitaa, kunnes 1980-luvun alussa keksittiin helikobakteeri ja sen seurauksena mahahaavan synty selvisi pääosin ja antibiooteilla lopulta voitiin nämä potilaat parantaa. Ympäristöyliherkkien potilaiden kohdalla tuskin tulee löytymään yhtä tekijää, mikä aiheuttaa ne, ja vielä vähemmän yhtä hoitoa, joka parantaisi nämä sairaudet.